päivää. Tänään me ei unboxata Xboxia tai mitään, vaan tänään me pelataan Aliens Isolation Oculus Riftillä. Ai perhana, mä oon laittanut tuon kohan liekkiin. Noniin. Press enikin. Noin. Continue again. Noniin. Nyt päästään. Yhteen pelatavimpaa peli, mitä on ikinä pelattu. Kiva, kun tää on just sellaisia johonkin pahaa. Oh fuck mate! Ovi kiinni, kiitos. Tässä on hyvä niissä Oculus Rifteissä se, että sä pystyt ohjaa hiirellä niinku sivuttaissuuntiin näin, mutta sä pystyt päällä näin. Päällä vaan menee ylös alas ja kaikkialle näin. Se on paljon parempi mun mielestä. Kun George Back. Se kaikkea se on tullut, en tiedä. Mun pitää häkkäröidä tääkin. Toi. Sitten tähän koneelle Singin. This is the commercial vessel Torrens out of St. Clair, registration number MSV7760, calling Sebastopol traffic control. We're carrying 3 passengers on a Wayland Yutani Bond. You're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers port side over. This is Verlaine on the Torrens. What the hell just happened? Oh, tämä kuulee. Sebastopol! Did any of our EVA team make it on board? Please respond. Okay. We've taken damage in the explosion and are pulling out of Sebastopol space. Systems täällä ei shutting jos down mitään. while we repair. I can't say for how long. Okay. Oi, ei tarvitse piiloa. Tuonne minä pääsen, mä menen. Tuossa on tuonne. Robotithan näkee pimeässä kuitenkin. Joo, mä en tee mitään. Kamerafiili muuta pois päällä. External communications disabled by order of Apollo. Facility offline. All outgoing communications halted. That's just great. There'll be someone on the station I can contact. Niin. Kyllä. Mitä helppo. Tää pelin logiikka 5/5. Kuka on mun vieressä? Minä. Saatana, mä sä ei mitään. Meillä on näitä pimeät huoneet. Ei tee mitään helvettiä siellä. Haidetaanko tää paikka? Pitäis mun sniikata? Varmaan. Tää on varmaan katoja. Joo, mä menen. Näkikö se mut? Ei täällä mitään. Toi ei toimi kunnolla.
Kiva, mentiin sit turhaan tänne näin. Saatan. Tonne ei ainakaan. Vitu kärpäne. Tonne ei ainakaan pidä mennä. Au! Oliko pakko säikähdin runkku? Sori, se oli pakko ottaa se kärpäne, se häiritsi sen. Tuolla toi, tonne mä menen. Go out! Ottaako se ilkeet? Ette. Okei. Te ootte ilkeitä. Miksi teidän silmät on punaiset? En tiedä. Mä tykkään ampua sua pistoolilla. Ei toimi! Mene pois! Nää ette tartte. Menekö per... Sä jos kytät perään ja hätistin ne. Boss Life 5/5. Pois. Tänne on tulossa aika paljon porukkaa. Oh, vaa. Tuon takia varmaan tarkoittaa, että sniikkaa. Jos mä nyt kuolen, mä syytetään pelitekijöitä. No niin, nyt näkyy paremmin. Ai saatanakin! Tää kärpänen pilaa mun tunnelmaa. Mene pois. Get out! Oh! Oh! Response. Mene pois. No niin, nyt tuli takaa jo musiikkia. Ei, tänne. Ei niitä on nyt ne 3 jo. Mitä teen nyt? Aaaa! Get out! Get out! Ei, väkivaltainen paskalle naisiin. Kuole pois! Ai, naisten hakkaaja! Ai! Ai! Miks nyt mä... Ai niin, jota oli tää umpikuja. Nyt mä teen tälle robotin kusetuksen. Niitä on 2. Ne on toisella puolella. Mä juoksin tänne! Like pose! Oh my god! Mä oon paras. Put out on my face. Se käveli ohi musta. Tää tulee toinen. Niitä on 2. Sitten tää musiikki loppuun mä en mene täällä. Aivan mä odottelin tuolla. Kiva olla tää kaapis piilos. Mä en edes halua tulla ulos täältä. Eikö se vaan hyvä juttu? Nyt mennä ulos. I got balls of steel!
Repeat. Fuck you. Noniin. Ne ei enää perässä. Se on vaan hyvä juttu. Oh god. Lappu. Flare. Yes. Tossa. Tää. Tää on niin turhaa. Alarm system off. Kamera off. Laittiin päälle, kiitos. Kamera off. Oh. On tää kyllä rasittavaa, voin sanoa. Ei oo kovin kiva, kun jos savu koko ajan naamalle, että... Ei. Error. Okei. Error. Okei. Sebastopol, this is Weyland-Yutani Executive Administrator Nina Taylor, confirming receipt of your transmission. I'm a member of the team assigned to collect the Nostromo flight recorder. The black box in your possession is of primary importance to Weyland-Yutani. Under existing corporate agreements, we should remind you that you must not attempt to read its contents, nor disclose its presence to any third parties. We'll be with you soon. A private message from Marshal Waits will follow. Täällä ei taas mitään. Ei! Ei. Noniin, oikein. Mä laitan se taas soimaan. Confirming receipt of your transmission. I'm a member of the team assigned to collect the Nostromo flight recorder. The black box in your possession is of primary importance to Weyland-Yutani. Under existing corporate agreements, we should remind you that you must not attempt to read its contents, nor disclose its presence to any third parties. We'll be with you soon. A private message from Marshal Waits will follow. Pitkä pimeä. Ahdas paikka. Sopeutuu hyvin niille, joilla on ahtaa paikkakamma. Ja varsinkin niille, jotka pelkää pimeä. Nobody. Go. Noniin, taas joku uusi huone. Ai täällä niitä robotin säilöntä. 2 robottia säilönnässä. Creepy. Kauhea darra varmaan tää jätkä, kun on vittu kuollut tänne. Tai sitten, onkohan alieni käynyt tappaa sen? Noniin. Onkohan tässä sama? Kärpäsit tästä. Ai saatana, mitä on näitä vaivaa? Niin oikeesti mä yritän ottaa niitä kärpäsiäkin häiritsemättä sua. Ne tulee sun päälle. Koko aika. No ei se haittaa, mä lopetan tätä videoa kuitenkin. Joo. Kato, kun se loppuu taas se toi kuvaus. Joo, mä tiedän. Niin kuin muutenkin, kun... Okei, repäset pari kivät läpät siihen loppuun. Pelissä. Valkoisesta ihmistä tulee valkoista verta. Laitan kamerat onneksi pois. Vai laitoinko?
Mä en tiedä, mutta mä lopetan nyt tähän. Okei, hyvä. Tuo oli paljon makeampi. Noin. Hyvä, sä jaksoit tohon käteen. Tikki. No niin. Vitsi, sä jaksoit pitkään. Sä pelasit taas Anna 20 minuuttia putkeen. Mikä nyt on olo? No olo on ainakin sellainen ihan hyvä, että sinne niinku... Ei Kuumottaako otsasta hirveän paljon? Ei siis ei mulla kuuma. Siis mut tossa Niin, tulee mutta siis otsassa, kun se tuntuu kipuna tälleen ja siis näköaistimus on tässä näin. Ei tunnu yhtään. Ei tunnu yhtään. Ei. Okei. Hyvä juttu. Ainoa Hyvä. juttu, että vaan... No, vähän... Silleen niinku oli kyllä aika... Mitä sanoin? Voi leikata. No joo, niin voi. Semmoinen elämän kokemuksena Alliance Isolation, mikä olo sulle tuli tämän kokemuksen jälkeen? Ja kerrot sen, että miltä se tuntuu nyt, kun sä pelasit näin kauan? No, siinä on se, kun vaikka mä pelasin suunnilleen nyt jotain... Veikkaan 20 minuuttia. Ei sit tässä, siis mulle ei tullut huono olo. Ja sit siinä on se, että kun tää peli on tosi vaikea, niin tässä joutuu ajatella samaa aikaa tosi paljon. Ei ne alasit oikeastaan häiritse yhtään tässä näin. Paitsi riippuu sit niille, joilla tulee tosi helposti jostain pahoinvointia tai tällaista. En mä tiedä, ei niillekään välttämättä tule huono olo. Mutta on ainakin, siis ei kovin moni kuitenkaan pääse kokeilemaan näitä ainakaan 10 vuoteen. Ehkä, veikkaan. Mut. Siis vuoteen. Niin, no vuoteen. Korjata. Niin Kukaan ei pääse ainakaan kokeilemaan nyt vuoteen. Ota uusiksi tää, koska se kuva aika. Niin ensi kesänä vuonna 2015 kesällä tulee valmis versio näistä virtuaaliaseista ja voin luvata sen, että pelikokemus tulee olemaan uskomaton tämänkin. Mä sanoin, että tää ei olisi valmiit versiot. Niin. Siis nää DK2 ei ole vielä valmiit versiot niistä. Vaan sit siinä on se, että joskus kesällä 2015 tulee sinne ihan niinku ne niin sanotusti pitävä versio, että se niinku sit se niinku ihan valmis. Eikö myyntiversio? Ei niin myynti, ihan valmis myyntiversio. Okei, otetaan vielä uudestaan. Niin, elikkä ensi vuoden puolessa välissä tulee myyntiversio, mitä te pääsette kokemaan tätä virtuaalimaailmaa. Koita nyt kerran edes vielä. Mutta tämä näyttää tämän virtuaalimaailman, mitä itse kokeilen, voin sanoa, että tämä on erittäin hyvä. Nyt sä puhut kirjakieltä, saatana. Niin, nimenomaan. Joo, mä tein virheen. Niin pitäisi. Hyvä video. Okei, nyt otat kerran sen vielä ja kerrot sen. Sanotko, että näin on valmiit versiot? Se on kehittäjien... Nää alasit DK2, nää on vielä kehittäjän versiot. Et niinku kesällä vai keväällä? Kesällä pääsee sitten kokeilemaan niitä ihan valmiita versioita. Ja sit vielä kehut sitä. Ja, okei, mä kehun. Että se tulee olemaan uskomaton pelikokemus sitten, kun ne on valmiit. Joo, jopa tämä kehitysversio on jo pelivaikutelmana hieno. Ja ne tulee olemaan varmasti tosi mahtava pelikokemus, koska tääkin on ihan uskomatonta, että miten niinku virtuaalimaailmasta voi tehdä näin todellisen. Ja niin. Tuo oli hyvin sanottu. Hyvä, tohon käteen. En tee, vittu, vaan yhdessä vahko. No joo. No niin, ja kiitos kun katsoitte tämän videon ja seuraava video tulee tulemaan talvella ja mitä se sisältää? se liittyy todennäköisesti lasketteluun, koska eihän me tehdä talvella mitään muuta. Ja muistakaa supata ja tykätä tästä videosta. Moikka! Se kuvasi.